It was Nugge. Paskaa. Admin, please. H-F-H-F-H-F-H-F-H-F. Oi! Mitä savut? Minä ottaa savut. God bless. Mun saanko sä juttu? Joo. Minkä olet ottanut? Mikä juttu? Ministä valvo. Massi tätä. Synny. Mulla on tämä. Synny. Jutti! Se rillaa! Harillaa ja... Rillit. Ei vittu mullakaan, en mä muuttellaan. Apua. 0-5 se apua. Serunhan kyllä jotain vikaa. Mä, ja mä oon viimisenä naukas. 0-5. Mut sä oot vittu vähän pääse sen. Please, no file. No file. Mä annun rajaleeseen tänne punas. No mä aika paljon. Kimppuu saa samoin. Vittu kun se tuli bubi. Siellä on yks vaan. Ei kaks siinä. Sain toisen. Sain molemmat. Mä sain naatilla sen toisenkin. Täällä tuli. Alhaalla ylös. Pois liitti. Hyvä pojat. Ne on kaikki mun mielestä alhaalla. Päälle vaan. Sää meni hyvin. Sää meni lol. Sää vittu. Tarkista näpi myös. Mä menen kulmaan. Ei tohon junalla. Mä en käytä farekki. Oli full vipe hei. Sabotti junan, tulee keskellä. Mä oon keskellä. Vasuuri sen on vielä ketä. 7% Oikealle tulee. Junalle. Junan takana. Vasemmassa junassa. Yksi junan takana. Oikealla kolme. Kaksi. Meressä. Ase juna pois. Oikealla kolme. Vasemmalla junalla toinen. En toinen pois. Tee oikealla loput. Meni selkää. Hengis pakko. Hyvä. Junat potita. Hyvä, full vipe. Mä menen karva. Mäkin menen. Tona on paska. Mä en nyt menen. Mä en saanut yksin. Tota kaks pois. Miks sen nousi tänne? Aa. Jopa on. LOL! Pikkusen jäljessä. Lukkopaikat. No joo. Lukkopaikkaan. Hyvin treenattiin. Otas se neljäs kuori pois. Synnyn tuon nurun päin. Joo, kun mä vaan spawnaan ja kasvun pois. Perkki. Mä voin koittaa myyrä. Joo, no koita vaan. No. Mä saan... Ennäkö alas vai ylös? Aa, ylös. Ne kerää keskellä. Mä myyrä täällä vessassa, jos ne hoksaa mun eka etiin. Yksi ja kolme HP. Miten... Vittu tää on myöhässä. Ottiko kaikki spoteja, jos mä menin uudet? No ollaan. Etuportaassa ainakin yksi. Mä menen se edipulle. Hitha pois alhaalta. Hyvä. Kadottaa HP, mä kadon tota... Joo. Tää on fissin taakse. Tulee. Hakee. Fissin takana. Vittu paskanaatti. Hitha pois taas. Mun vieressä on yksi. Joo! No, en edes kerennyt nähdä sitä, nostanut. Saa se neutroniksi. Toinen. Mole! Yksi vielä. Hakekaa. Ne menee aalle. Okay. Kääntyy ympäri. En päässy lippualueelle. No ne. Isseily yks. Ottakaa mä C varmasti. Mä spawnan B. Mä spawnan B. Mä saan tämän. Spawninhan selkeä. Ebin. Kuka meillä on siellä? Lähdekö sitä näin mennyt oikealta sen alle? No, ne meni oikealta A. No niin. No niin, sitä se mäikin. Vittu, tällä pukkaris yks. Istu pukkaris. Tapetaan aalena nopeasti nyt. Kuoletko tulla muu? Päällinen ylinkerros. Mä tuun sun kestää. Päällisen ylinkerros täällä. Kauanko? Mun puoli. Kaks. Mä oon päällisessä sisällä. Punaisen tulee yksi. Noni. Yks pois, täällä on toinen vielä. Kaks punainen. Ammunni. Toinen pois. Menee kolmanteen kerros se vallu. Tässä läpi nyt. Oota vallu, mä naatetaan. En saanut sitä. Mäkin naatetas. Mä naatetan lisää. Mennään. Mulla ei käy naatte. Ne tippuu tohon rappukärvään. Ne pitää se ylös. Ne tippuu mun jättelyyn. Tipu on jossain. Sain yhden sieltä. Sain toisenkin sieltä. Heikko. Kaikki pois. Hyvä. Tuli yhtä asista. Syntyy muuten tähän meidän selkä. Jep, syntyy tähän meidän. Mistä se syntyy? Se tippuu. Tää on se B. Tää syntyy tonne alas, eikö synnykkiä? Eiku niin syntyy aivan. Yks pois, että me pukkarin vallu. Eikö meillä on siellä? Mä oon täällä punaisessa. Lippuvarasta. Mä voin yrittää puskea jo eteenpäin. Mä lähden kans. Pysäätkö lipu? Mä koitan yläretille. Koita vaan. Mä oon keskellä lippuu kaks. Mä oonkin kyllä sun oikein.
tai monta. Onko se vessa? Ei, ne on siellä... Osumat pois. Pysy vaan valvelaus. Kaks pois vasemmalta. Hyvä. Me päästäisikö alas? Päästäisikö alas? Alas vaan. No, se on jossain oikein. Kaks vasemmalta vielä. Ei, se on tullut ihan takana. Se on automaattisesti tää vieressä. Pois. Yks pois. Oikein on yks. Pois. Penkka maa sotaka. Keskellä seitsemän tapasen. Tapa vaan. Ai, ampu vasen junata. Vasen junata. Turressa on vaan. Ai joo, kolme vasemmalla. Kaks vasemmalla. Katkaan. Yks on hukassa sit keskellä seet. Yks pois vasen juna. Keskellä seet pois. Kaks tontti. Siellä on vielä siellä. Mä mennään sakeen. Mä sakeen. Mä he valuu siitä vaan vielä. Kolmas seeli pullu. Ei näyttää. Mä käyn nyt takana. Mä annan sun squadit. Tuu vaan. Mennään tänne oikealle joku. Mä menen tänne ihan vasempaan tarvaan. Mulla on 2 sekuntia. Näki mut. Joo. Peräs. Lovi. Palapa juna. Toinen vielä. Toinen vielä. Kaks pois seeli. Ei sain. Vittu tätä servua. Mä lähen oikealle. Nosti sinne. Nää on maailma tänne kun meni takas lipulla. Tulee sinne vessalle mun ruumille. Vasemmalla kaksi. Läpi. Vasemmalla yrittää läpi. Niin jo. Vessa pois yks. Yks. Kattelu tuohon sinne vessa. Tuus pois vasemmalla. Ei siellä yks heikko. Oikealla yks. Siellä on kolme. Yrittää läpi. Hyökkäämme. Kunnan se ei pääs melkein. Toinen sinne. Nosta. Oikealta tulee yks. Ei mitä vittuu sitä. Jaa. Tuli tuo. Jaa. Vaelasin tuo. Tuli tuo. Kaksi kunnan. Mä oon masukaan pukkars. Ei mä kerran myös nähdä tätä tappoa, mutta lol. Yks pois, mulla on vitu vähän HP. Toinen. Heikko, nosta. Ei, hetos, kun oli vähän HP. No ei mitään. Pukkari päädys. Mä mennä otkaan sekka. Keskellä lippu. Pois. 2-1. Pukkari päädys. Anna mä oon se squadin sitten kun tuut. Joo. Takaportaas taitaa olla. Ei, tuo hissi oikein tuolla. Voit haastaa mä. Ai helvi. Vittu tuli lujaa naamu. Kerehdys nähä vittu. Saa. Pensos. Mennään. Sitten naatti varmaan. Mennään. Teillä ei 2-2-2, nostakaa. Ei vittu tää laatu. Ootetaan. Ai tällä hetkellä. Kaks sinne. Kaks on nyt siinä päädys. Joo. Nosti. 3. 2 pukkari päädys. Hakee jo. Ei, tipani. Rakennetaan uudesta. No se oli pitkä treeni. Oota, kekka me keskellä, se kuuluu. 3. Älä sit pannaa meihin tähän keskellä. Joo, lasis yks. Eiku, se on sinä. Hei oikeelle joku, meillä on kukaan ääri oikealla nyt. Lol. Au. Mä menen. Ah vittu, ai se meni siihen keskitolle. Keskikonsoli 2. A menee jo. No niin menee. Oi vittu. Kaikki pakittaa, haetaan se. No mä ajan tähän keskelle. Mä pidetän nämä kettä. Siellä se on. Hyvä lähetä. Hyvä. Jaha. Yks pois täältä. Kaks täältä. Konsoli savus. Vasemmalle tuli. Oli vasi. Sain hittää ihan vitsi. Se on vasemmal siinä. Se on konsoli savus. Konsolin sisällä piilos. Onks sun savu? On. Mä savutin sen. Mennä. Oota. Mä lataan savut. Oikealla on siinä... Tapaa sen roskiksen valu sieltä. Meni konsolin taakse yks. Mä saan vielä sen konsolin. Joo. Konsolin toinen. Mennään. Mitä? Ei vittu. Suoraan. Konsolin takaa pois. Pois. Lasi. Takaa portaat lovi. Nostakaa vielä. Eli nosta. Se on lasi siellä tukepissa. Mä kansin puskaa. Pysykö tsekää? Se on se konsolin takaan. Kiku oli 2. Mä menen oikeas. Ei mut en tarvii, ihan sama. Ai siis makoileeko se tossa? Me tullaan savun. Repetti pois. Lasi sen, ei näy lasis ketä. Ei se siinä. Minkä nimen kaveri siellä? Mä enää vaan oli. Mä nautitan sen. Keskitolta oli. Mä nautitan. Takaa porta pois. Mä ampun takaporta. Mikä? Mulla on sama. Tuvan. Passikoppi. Se on 90 soppa. Pukkari kaks. 3 sin. Vittu kun oli hidas. Vittu mä oon jumis. MK ympärillä pukkarilla. Vittujen kevää. Bliss. Läpi vaan. Kuka ne on läpi? Turva. Tää on näitä hittää. Alkaa muu sen. Nurre, hyvä nurre.
Koht tulee selkää vittu panosta. Kaikki mä tänne. A. Kolme. Mä spanaan A. Ties ne näkemys. Siellä, siellä ajo. A menee. Se pois. Toinen. Portaat, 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 portaat. Alkaa. Menkää nyt sinne sen. Se on se keskellä portaat alhaalla. Sletti pois. Se oli se. Mä oon P-läkin häirin. Oli kans yks. Niin oli jo. No nyt siinä se on siinä. Nos, ottakaa B, täällä A on kaks. Mä tapaan näistä, kun ne lähtee tästä. Meni vessa. Ei meni, toinen meni vessa. Pois. Näin tien siinä. Nosto. No mä nostan, mä nostan. Se tulee nyt jo pahasesti. Selkeä. Vittu. Anna ne ottaa. Blokkaa B-tä, blokkaa B-tä. Mä en tullu B-tä. Oikealla, oikealla yksi. Älkää hätääkö nyt tolleen noin. Mä kuolin. Kaks B-llä, ette voi hävitä C-tä ja A-ta nyt. Mä hävin tän B-n nyt. En! Kyllä. Hävisin B-n meil. Yks on al. Nyt oikko. Viit hapas. Mä tarvitsen kit. Tää kuuluu äänillä. Sinä jos mä vilin sun. Vaikka mun kaat B-llä. No mä oon vilin kas B, voi mennä A-lle. Kolme sekuntia. Mä vai? Kysy mä. Jää tähän mä menen. Onko täällä vilin joku? No on. Missä? Nyt se on lipuulla. Se on täällä, mennään hakemaan. No miks ei tois naatit? Siinä on kaks. Tois siihen naatit. Lovi. Ei ole lovi. Ei niin. Kukkari päät. Kukkari niitä. Et tois heittänyt naattia sen nosti tietoa. Ottakaa nyt se aavan voimaa. Hakee. Okay. Kuoltu ja aavan. Se ei ole yks. Kakaudu. Se ei pois yks. Peetä squadia please. Mä sinne squadin. Muistakaa, että ne syntyy selkä. Takaporas. Keskitoppa. Se lähtä pois, Miten hän ei ota hittiä? Keskitoppa kaksi, katikari suppaa. Heikkoa keskitoppa. Kaisa lippu vaan, hyvä. Lovee ja. Toinen pois. Hyvä. Vielä on pannos lisää. Mä puskeen alle. Joku vois mennä sen selän alle. Mä menen. Täällä oli yksi vasta. Kohta tulee varmaan lisää. Mä spawnaan tähän. Nyt tulee yksi. Kaks täällä. Missä se on? Kompos. Ei kuule jossain. Ei, nostele. Ei vittu. Kolme oli siellä. Mä kuolin jo. Mä olisin keskellä. Ei kuole. Mä synny se. Mä yksin kuole. Ei vittu. Missä on? Ei mitään hajua. Kolme siellä. Tulee B-lle. Yks pois alta, yks pois alta. Ei oo B-lle. Yks voi lähtee jo. B-lle pitää saada. Pitää lähtee jo. Me. No niin, pietäs. No niin, mata loppuu. Saaks saata. No. Saa. No niin, menee jo. Yrittää pokkana, lipun takana. Takaportaisa yks. Kaks pois pukkarista. Kolmas. Takaportaisa. Kolme pukkarin päähän. Paska näitä. Ja hissiltäkään yks, kaikki tios. Hissiltäkään yks kolme. Pukkarista tulee jo meidän päälle. Meidän puu, hei pukkari. En mä pääse liian mitkään, kun ei meillä oo vittu. Miks meillä pukkaris ketään? Pyri vaan sä elo sillä pukkarissa, ootas palmeja lähaa. No vittu. Hissi takana. Lähes vaan. Me vaan sinne alas. No viis. Kaks. Lammas. Mistä muu synnyt? Mä tiedän, että me ollaan täällä. Mä synnyn mun. Herra jumala. Tuonne pois. Pukkari päät. Kolme hakee. Älä tuu. Nostava. Siinä on yks vielä, nosta. Pukkari päät pois yks. Hyvä. No lisää vielä. Hyvä. Takaportaissa takaporta on monta. Nyt ne tulee ylös. Tulee ylös. Mä en ymmärrä, miksi taittiin... No joo, ei mitään. Hyvä, mä asun. Mä asun vaan. Etuportaissa yks. Vittu. Ois venut. Mä hakeen lähen. No. Ei, no niin. Vittu näet rakeja. Saatana. Konsoli. Päät. Tulee alle jo. Ei voi mitään. No niin, pelataan nyt saatana. Mä en ymmärrä mitä te teitte. Mä olin mitä me tehtiin? Täällä. Kenenkään. Täällä on. Joo, niin on, haetaan se. Sinne. Mennään nyt, ei me voida jäädä istua. Pitää katsoa kaikki nopeammin, päästään liikkeelle. Onko se sitten alhaa? No, en tiedä. Ikkuna tehi. Siellä se on. Mä käyn nyt porukalla sitten. Hakee tot sivutalo. Se on se sivutalo jo. Se sairaalatalo. Sain ne pois. Oikealla. Kulmatalo. Lovi. Ei, katsotaan neljälle. En saanut. Lähtekää se tenemään musta laajaa. Joku hei vasemmalle, ettei kierrä sieltä. Yks konsoli vieressä. Ampu mut.
se, täällä on vielä sivutalossa siis jätkä. Hyvä mennä konsoli pois ja roskis pois. Tuu pallo. Takaportais mitta. Tää otti sillä seinän takana no vasemmalla niin. Pukkarissa. Ampuu tätä keskellä. Ei mene, älkää menkö. Tuotte kahdestaan sen. Sinne pukkarin jos päässyt ihan vappaasti, sillä on yks vaan. Saitte sitä sen jätkä sieltä taalta. En. Mä oon yksin täällä edelleen. Mä ymmärrys kaikki lähti. Mä synny sitten suhun, niin haetaan se. Tuu. Se jossain tää talos. Mennä katso seuraava. Lasi. Ei sitä näy kyllä täällä missä. Sit se ei ottaa. Lasi vituita. No täällähän se on ruumilla. Roskiksella. No. Haki konsoli. Näin. Ai se on alhaalla. Oli kyllä nyt hii. Aika hidas. Hyvä. Ja kun te menet kolmelle, kun meillä oli jätkä aalla. Mitä te teette? Monta kertaa sanoo? 3v1 täältä sanot, että pärjää. Mä olin yksin siellä. Mitä? Jos minä mä asun ei sillä oo mitään. No ei sillä oo mitään, nyt alkaa pelaa. Odottele täällä edelleen. Tosi vasemmalle. Mitä sä ootat? Ketä sä ootat? Teitä. Vasemmalle nyt kaks tänne. Yli tuu tänne. Vittua. Ollaan. Mitä? Sano mulle mitä sä haluat tehdä? Pois. Mennä läpi, meillä on edelleenkin 3 jatkoa nyt oikealla jonkun. Sit sain sen. Älä, mulla on se päivä. No, mä lähden vettuun täältä. Yks pois sitä tänne. Mennään. Ja sä et nousu. Kreikko siinä oikealla, ensi oikealla. Siinä on kaksi, en mä voi tappaa. En mä pääse tollaseen. Please. Uutta vaan. Sinne pitää mennä tänne vasemmalle kaksi jätkää. Sinne oikealle nyt se jätkä, mikä sillä pitäis olla. Meitä oli 3 äsken. Ei vaan ne on tullu, sen mä nyt sitä tarkoitan. Mä menen oikealle. Yks sinne oikealle, mä menen keskelle. Ottakaa. Mennään yksin. Ei me mennä yksin. Ei tällä ole kukaan mennyt. Vau. Mä oon tarkoittaa. Mulla on eri puolet. Tiputetaan ja mennään. Ammu se konsoli ja mä ammu smoke. Konsoli pois. Mulla ei ole. Jaa, se ampu smokeen läpi. Juu, sä sait hyvää ammu. Siellä on kaksi sinä konsolin takana aina nostu. Naatti sun huumit. Tässä on yhtäs. Miss? Ai se on kiski. Konsoli heikko. Liiku sieltä oikealta. Yks pois. Lähtee perään tuosta. Pois. Nyt on takaportas se vika, takaportas. Takaportas pois. Se oli yks vaan. Pois, hyvä, kaikki kolmessa. Menkää takaportaista joku ja vasta. Me ei tuu portaan. Mä en kukkar. Mä tuun sun kanssa. Tuli jo ylös. No mii, mitä vi... Nosta. Missä se tuli? Yks. Joo, tulee. Tulee punaisen. Palko on. Missä siellä monta? Yks. Takaportaita kattoo, kiitos. Takaportaita. Hyvä, kakkos. Oi. Kolmas. Mobiilovi, tapa, niin se nostaa. Tapa. Ai, etuportaista. Etuportas heikko, pakittaa. Haeta. Siinä ne on kaikki. Kaksi. Sain yhden pois etuportaista. 3 tuntia. Saatana paska. Ota paikka. Mä oon vasemmalla. Älä. Ampu jo sieltä mun. Vasemmalle tulee. Yks pois vasen. Pidetään loppu. Haluan myös näet tota junan taakse olla taas. Mä pakitan vähän vasemmalta. Joo, se niitä on. Nyt tää. Mä tippaan. Se oli paras paikka. Oikea juna, että hei, ressa on. Ei vaan keskellä molemmin junilla yhä, sen on suuri. Oli ihan oikein. Sinne muuhun valvoi, mieluummin. Tuva selkä. Nosti jo. Hake. Pitäis vähän äkkiä niinku täältä päätä, kun on 14. Hyvä. Asa junaa pois. Mä tuun kylkeen sitten. Ei vaan jäsa. Mitä? Hakspa. Vittua. Herra hitto. Se pois yks. Hyvä. Alipun. Yläreitti joku. Kato sun vasen puoli. Teillä on jätkiä yläreitti. Mä katon oikee puoli. Yläreitillä on jätkiä. Heitäks syntä? On, yläreitillä on jätkää. Tulee lipulle. Automaatti. Yks pois. Keskihuone oikee. Kuolin lipulle. No sillä oikealla junalla kaksi. 3 oikealla puolella. Keskihuone lovi. Nyt pakit. Mä peruutan. Tämä on varmasti ei tarvitse. 4 panosti. Mä sinny henkki. Älä synny! Syntykää. Ei kun tuu valitettu. Keskiä tulee, keskiportaista tulee. 2
Taitaa jos. Mä pystyn ampua. Tulee jo. Saanko squadia? Saanko squadia joltakin? Joo. Se joku joka juoksee sitä peeltä päin, niin mitä vittua. No joo. Vittu kusasta. En mä spawnaa neljänneksi tuon samalla jää. Ei kannata. Joo joo. Spawnaa minuun nyt. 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 Yks pois. Stoke pois. Mä tunkin kulin. Mennä. No vittu. Punaiset. Mistä kikki? Mitä? Lol, hyvä, nice. Tällä servulla saa tuon ressiä aikaiseksi. No ei niin, ei mennä osua noin. Punaisen nousee. Miten? Ykkös. Ei missä kuitenkin. Mä tuun kiti. 30 tonnia! Kiti tälle ylös. Nyt ei kahta vasemmalla. Mä oon oikealla toisen. Mitä? Kaks vasemmalla? Oho! Ei kun ei kolme. Nosta. Ylätä pois yksi. Siinä on siinä. Aina mun kuolemana nyt pateen. Tule eteen, mun ruumiilla jo. Keskellä siinä. Kuolessa. Pois. Keskipossa. Okei, okay, vasemmalla. Vasemmalla on lähellä. Joo, mä näen, mä katon. Vittu, ostama. Tänä otit sen. Voi repeet. Okei, hyvä. Normaali lisää. Vessas yksi. Tarvii se kiti. I can do it. Vessa. No, ota. Oikea juna lovi. Nostaa. Toinen vielä oikea juna. No. Vessa pois. Oikealle lisää, menen ostaa. Mä tuon ottaa. Pakke. Tulee. Ammu. Kaksina oikealla. En saanut vittu tolla. Toinen pallo. Hyvä. Kaks oikealla. Mä saan nostaa. No lisää. Hyvä. Ai helvet, en kerkeä. Ei tarvii spammaa. Saatana, apu savulla päin. Server, please. Great round. Kiitos. Sitten toinen puoli. Ja muista tonnin deservo. Niin ja tää oli huonompi puoli mun mielestä tää äsken. Kyllä mennään. Rissa puoli luonnollisesti.